kiistatta kaikkien aikojen kansainvälisesti menestyksellisin suomalainen rock-yhtye. Viime lauantain ja sunnuntain välisenä yönä noin 500 miljoonaa eurooppalaista seurasi näitä suomalaisia musiikkilähettiläitä television välityksellä. Viime viikon vaihteen Eurorockia-lähetys osoitti, ettei suomalaisen rock'n'rollin tarvitse hävetä kovassakaan kansainvälisessä seurassa, edellyttäen, että Hanoi Rocksit lasketaan vielä suomalaisbändiksi, sillä pojathan asuvat Lontoossa ja ovat kaataneet nuorisoa jo kolmessa maanosassa. Parhaimmillaan Hanoit ovat lavalla. Bändi on nimittäin varsin visuaalinen. Homma pelaa paljolti savuilla ja valoilla sekä volyymillä jopa siinä määrin, että sanoma tuppaa murtumaan äänivalvoin. Olette ainoa todella Junkilan ulkopuolella menestynyt suomalaisbändi. Minkälaisia eväitä tarvitaan, että maailmalla menestytään? Sun täytyy olla hyvä. En tarttu koskaan tullut mitään muita hyviä bändejä. Täällä on sellaisia remuja, jotka pitää itseään kovina jäljellä, vaikka ne on täyttä paperi. Te asutte Englannissa ja keikkailette ympäri maapalloa. Missä määrin enää koette olevanne suomalaisia? No, en mä koe mitään yhtenäisyyttä. Suomalaiset, Suomi ei auttanut mua missään maailmassa mitään. Se tuotti vaan vaikeuksia. Mitä kauempana mä oon täältä, sitä parempi fiilis. Mulla on onnassa tulla kuulemaan faneille, mutta siis mä oon. Tää tuotti vaan kauheasti vaikeuksia, kun me aloitettiin. Halusin mennä ekat keikat, oli täysin tappelua yleisön kanssa ja taas. Jengi piti meitä huomuna sinne. Nää olisi vaan tulla hakkaan meidät, sen takia me oltiin tän näköisiä. Mut me tiedettiin, että tää on niin paljon kovempi juttu kuin niiden tyhmät junttisäpinät. Minkälainen suhde teillä on Suomeen? Se on se, että me tullaan tänne keikolle, meillä on fänit täällä, me tietenkin taas soittaa. Meillä on vanhemmat täällä, se on kaikki. Ehkä ne merkitsee paljon yksi sillä lailla, että jos sä oot syntynyt tässä maassa. Se lasta tullaan aina käymään täällä tapaa, niinku, soittaa fänejä tapaa vanhemmat ja vanhoja frendejä, mutta ei se muuten. Ennemmin mä asun Lontossa. Mä pystyis kuvittelemaan, että mä muuttaisin takas Suomeen asuminen. Silloin kun mä asuin täällä, niin mä en pystynyt kävellä kadulla, kun jengi mä oon jengi on täällä niin ahdasmielisessä. Mä en tajuu miksi. Mä uskon, että yksi on, että täällä on niin kylmät pitkät talvet. Kesän jengi muuttuu täällä täysin, on paljon avoimempia. Vaikuttaa siltä, että kaikissa maissa, missä on tällaiset kylmät talvet, että jengi on aika ahdasmielisesti. Sama niin kuin Pohjois-Jenkeissä, Kanadassa ja niin kuin Upstate New Yorkissa. Silloin on paljon ahdasmielisesti. Rock'n'rollin piirissä Hanoi Rocksit edustavat raikasta elinvoimaa ja ilmiömäistä lahjakkuutta. Ei siis mikään ihme, että Hanoit noteerattiin englantilaisen Sounds-musiikkilehden lukijäänestyksessä maailman toiseksi parhaaksi rock-yhtyeksi. Kundeilla menee siis lujaa, mutta meneekö heillä ehkä liiankin lujaa, sillä esimerkiksi bändin rumpalin kohtaloksihan koitui ylinopeus. Tämä on kiihkeä elämä siinä mielessä, että sä joudut matkustamaan joka päivä ja niin edelleen. Sulla on paljon enemmän mahdollisuuksia joutua onnettomuuksiin kuin normaalien ihmisiin. Että kyllä se on paljon kiihkeämpää kuin normaali elämä. Mutta en ole koskaan edes tuntenut normaalia elämää, en ole koskaan tehnyt normaalia duunia. Rock'n'rollilla ei ole mitään tekemistä alkoholin ja seksiä ja huumorin kanssa, se on muuta. Se on lehtimiestä ja muiden tyyppien keksimän juttu. Rock'n'rollilla, seksillä, huumeilla ja alkoholilla ei ole mitään yhteistä. Eli keikan vetäminen, se on niin suuri prosessi, että siitä ei voi kännissä olla. Et sä kännissä voi olla, kun sä skuulat. Et sä rundat, niin kun suunnataan joka ilta keikkuin, et sä pystyy vetämään kuukauden jälkeen, et sä pystyy vetämään sellaista. Nee, et sä pystyy tekemään keikkoja. Kaikki, jos mä mukaan keikka, niin
Ei se tuo ainoastaan meille yleisölle huono fiilis, se tuo kaikille huono fiilis. Ei me voida mokata, ei meillä ole varaa mokata, ei kellään tämän vilouksesta. Siis on niin monta ihmistä niin kuin tekemässä tätä juttua, että se on kaikki paljon tekee paransa, että se on niin semmoinen letdown tyypille, että sä voit tehdä sellaista mokaa, koska kaikki paneet, kaikki me kaikki niin kuin pelin. Entä sen jälkeen, kun tämä duuni ei kiinnosta, mitä sitten? Mitä on sen jälkeen teen vaan? Mä myin persettä Amsterdamissa. Entä Mike? Sama. Mitäs tässä myydään molemmat persettä Amsterdamissa? En mä oikein saa kuvittaa, mitä muuta tekisin. Joo. Ilmeisesti tässä kuitenkin tämän menestyksen myötä teillä on myöskin fyrkkaa siunaantunut sen verran, että ihan heti tarvitse alkaa miettiä, mitä tekee. Mulla on täällä lompakossa 30 tonnia. Mitä varten te 30 tonnia täällä liiput? Jos mä löydän jotain, missä mä diggaan, niin mä ostan sen. Mulla on sen verran, että mä tuun toimeen. Se on jo tarpeeksi. No, mitä te suhtaudutte politiikkaan? No mä tsiikään, mitä tapahtuu. Mun mielestä Suomen presidentti on kaunis tytär. Mä saadun tulla moikkaan, jos on tervetullut koska vaan. Mut ilman aviomiestä mä kuunnitsen naimisen.